Moi, mä oon Miia Sainio, yliopiston lehtorina tuolla erityispedagogiikalla Jyväskylän yliopistolla. Mun päivä alkaa usein pyöräillen töihin Ruusupuistoon tai sitten muualle kampukselle riippuen, jos opetus on sitten toisaalla. Jos juoksen töihin tai jos aamupala on jäänyt väliin, niin Uunossa on tarjolla aika herkullinen aamupala. Osan päivästä saan usein viettää omassa toimistossa, suunnittelen opitusta, joskus teen ihan omaa tutkimusta ja sitten toki kohtaan opiskelijoita. Mä toimin hyvisohjaajana, eli tapaan opiskelijoita tämmöiseen hyvinvointiasioiden äärellä HOPS-ohjaajana, eli ohjaan henkilökohtaisissa opetussuunnitelmissa ja sitten gradu- ja väikkäriohjaajana. Eli tosi paljon mulla on ilo olla ihan opiskelijoiden kanssa. Mä tarvin hengähdyshetkiä päivään. Myös mun opetukset on tosi monipuolisia, sekä tämmöisiä massaluentoja että sitten pienien seminaariryhmien kanssa puuhastelua. Ja siellä tykkään tosi paljon käyttää kaikenlaisia toiminnallisia harjoituksia, soveltavia improja ja sitten toisaalta semmoisia hyvinvointiin liittyviä hengähdystaukoja. Mun päivät usein venähtää pitkäksi, mutta työ on myös todella mielekästä ja mielenkiintoista.